kun selustaa Odenille Delarkille. Tulee jäähy, mutta tulee maali! Ei tule jäähyä, vaan tulee maali! Ja kapteeni Emeli Suomi on siellä paikoilla. Ja Suomi huudattaa tamperelaisyleisöä Joonas Odenille. Lari Heikkinen, kieto menetys akuraatti vauhtiin. Syöttö Kontiola vielä! Ai mikä maali! Henrik Haapala avaa Vaasassa maalitilin. 14.41, toista erää jäljellä. Ja Ilves saa tärkeän onnistumisen hyökkäys. Silloin luki tilanteen siten, että ei voi. Nyman pisti kiekon reppuun ja niin pistää jälleen. Jani Nyman huudattaa Nokia-areenaa. Ja tänään on 0-4 iltaa. Jani Nyman illan toinen osuma pääsee seuraamaan kiekon sisään. Ja vie Ilveksen 3-1 johtaa. Mailassa kappaleiksi. Siitä yrittää iskeä Ilves vastaan. Iskeekin ei suoraan läpiajoon, vaan tulee sitten ylivoimahyökkäyksen. Suomi pääsee nousemaan maali edustalle ja urittaa kiekko reppuun. Näin pääsee Ilves johtoasemaan 1-0. Ilves lähtee rauhassa nostamaan hyökkäystä Jypillä. Mailan mentyä poikki, ei pelata suoraan Emeli Suomea läpiajoon. Ja näin. Ja nyt on sitten paikkaa. Maali ruistu Ikosella. Seuraava paikka tulee uudelleen. Nyt pyrii kyllä niin väkevästi. Siinä ei kukaan mahda mitään. Ilves menee 2-0 johtoon. Se oli todellinen ruletti, joka pyörii siellä. Ja näin pääsee vielä Ilves jatkamaan ylivoima peliä, kun 5-3 oli 11 sekuntia jäljellä. Ilvekseltä todella maagisen kova ylivoima ja kiekko käy mieheltä miehelle.